Heippa, tänään mulla on maistelussa Suomen suosituimmat keittiövihannekset, eli uunimakkarat. Uunimakkarahan on nopea ja helppo arjen ruoka, joka juustolla kuorrutettuna ja perunamuusin kanssa maistuu meille melkein kaikille. Wikipedian mukaan makkara on kuoressa kypsennetty, jauhetusta tai pilkotusta lihasta tehty lihavalmiste. Lihavalmisteet jaetaan itse tehtyihin ruokamakkaroihin sekä elintarviketeollisuuden valmistamiin teollisiin lihajalosteisiin. Suomalaiset syövät noin 10 kiloa ruokamakkaroita vuodessa, ja tämä kulutus on laskenut viimeisen 10 vuoden aikana noin 20%. Eniten makkaroita syövät yksin elävät 45-64-vuotiaat miehet, jotka syövät niitä noin 13 kiloa vuodessa. Sen pitemmittä puhetta, katsotaan mitä uunimakkaroita mulla tässä on. Lidlistä kävin hakemassa kartanon herran lenkki 500 grammaa. Mikähän aivopiero tälle nimen keksijälle on tullut. Tää tuntuu vähän samalta kuin nimeis piparka kuin rouva pipariksi. No joo. Tää paketti maksoi siellä 1,89, jolloin kilohinnaksi tulee 3,78. Tän lihapituus on 43%. Lihaa ja lihaa verrattavia ainesosia 54%. Ja sitten tässä on siis sianlihaa, naudanlihaa, vesi, silava, kamara, koneellisesti erotettu sianliha ja muun muassa maitodekstriini. Ja tän on valmistanut Atria Suomi Oy. Sitten mulla on K-menu uunimakkara, 400 grammaa, paketti maksuu 1,09, jolloin kilohinnaksi tulee 2,73. Tämä on savustettu ruokamakkara, jonka lihapitoisuus on 5%. Lihaa verrattavia ainesosia 52%. Ainekset muun muassa vesi, koneellisesti erotettu siipikarjan sianliha, siipikarjan nahka, broilerin liha, kamara, silava, stabilointiaine, dextroosi. Joo. Valmistaja Atria Suomi. Sitten on Atria kunnon arki uunilenkki 400 grammaa 1,39 City Marketissa. Kilohinnaksi tulee 3,48. Lihapitoisuus 10%. Lihaa ja lihan verrattavia ainesosia 51%. Sisältää muun muassa vesi, koneellisesti erotettu siipikarjan porsaanliha, perunatärkkelys, naudanliha, kamara, silava, siipikarjan rasva, naudan sidekudosproteiini. Siis tänne on löyty ihan kaikki. Tää ei oo nähnyt kuntoa eikä arkea tää uunimakkara kyllä. Joo. Ja siinä on siis valmistaja Atria Suomi. Kotimaista uunilenkki. 400 grammaa, euro 5 senttiä S-Marketissa. Kilohinnaksi tulee 2,63, lihapitoisuus 10%. Lihaa ja lihaa verrattavia ainesosia 52%. Vesi, koneistettu broileriha, sianliha, perunajauho, kamara, naudanliha, jodioitussuola ja niin edespäin. Tässä on valmistaja Hokoskan Finland Oy. Vekkulia tässä on, että Hokoskan pakkaa tätä ihan samaa tuotetta omalla labelillään. Ja silloin se maksaa S-Marketissa 1,59. Hoko sininen, tähän on siis tämä ihan klassikko. 580 grammaa, 2,79 paketti S-Marketissa. Kilohinnaksi tulee 4,81. Lihapitoisuus 43%. Lihaa ja lihaa verrattavia ainesosia 54%. Sisältää muun muassa suomalainen liha, vesi, perunajauho, koneellisesti erotettu porsaanliha, kamara, stabilointiaineet ja niin poispäin. Ja tämän valmistaja on Hokoskan Finland Oy. Ja lopuksi vielä Snellman kunnon kuoreton lenkki 450 grammaa,
maksoi S-Marketissa 369, jolloin kilohinnaksi tulee 820. Lihapitoisuus on 77%, ei natriumglutamaattia, ei fosfaattia, ei koneellisesti erotettua lihaa, ei kamaraa. Porsaanliha 70%, naudanliha 7%, perunajauho, merisuola, glukoosi ja niin edespäin. Valmistaja Oy Snellman AB. Nyt mä otan nämä paketit auki ja maistelen jokaisen uunimakkaran kylmänä, niin katsotaan miltä ne maistuu. No niin, nyt mä askartelin nämä uunilenkit tähän lautaselle. Ja mä tein näihin tällaiset hienot liput, että mä tiedän, että mikä on nyt sitten mikäkin, että mä menen näiden kanssa ihan sekaisin. Tossa on tämä Kaadetanon herra ensimmäisenä mun listalla, niin maistetaan sitä. Tän lihapitoisuus on siis 43%. Kosmos on ihan normaali uunilenkki. Tässä on siis sianliha 37%, naudanliha 6%. Ja sitten siinä on kaikennäköisiä mausteita. Maku näyttäisi olevan ihan ok. K-menu uunimakkara löytyy täältä. Ja tämän lihapitoisuus on siis huikeat 5%. Ehkä vähän napakampi kuin toi Kaadetanon herra, hieman mausteisempi. Muuten eipä juuri eroa. Atria kunnon arki. Tämähän sisälsi siis suurin piirtein kaiken, mitä teurastamolattialta löytyy. Lihapitoisuus 10%. Mä niin näen, kun se Adrian tuotekehitysaston porukka on saunaillassa ja sitten on miettinyt, mikä tälle mössölle annetaan nimeksi, niin joku on sieltä saunan perälautalta huutanut, että hei, kunnon arki. Ja kaikki on päästänyt röhönauru siihen päälle. Maistuu oikeastaan ihan samanlaiselta kuin tuo edellinenkin. Kotimaista uunilenkki 400 grammaa oli täällä, lihapitoisuus 10%, tai Soko Scanin tekemä. Koneesti erotettu broileriliha, sianliha, naudanliha, koneellisesti erotettu sianliha, kalkkunanliha, broilerinliha. Tämäkin sisältää näköjään kaiken mahdollisuuden, missään ei kuitenkaan kerrottu, että kuinka mitäkin on. Suutuntumalta on aika napakka, mausteinen. Koko sininen lenkki. Tätähän monet pitää uunimakkaran esikuvana. Tässä on siis lihapitoisuus 43%.
valmistaja Hoposcan. Liha ja lihaan verrattavia ainesosia 54%, suomalainen liha, porsasnauta, koneellisesti erotettu porsaanliha ja niin edespäin. Yhtä napakka suu tuntuva kuin noissa muissakin. Ja maku on mausteinen, mutta hiukan eri mausteet kuin noissa edellisissä. Näitä olisi muuten mielenkiintoista tehdä sokkoteistiinkin. Kuka nämä pystyy erottamaan? Tämä on kaikki meidän niin samanlaisia. Maistetaan sitten vielä tuo Snellmanin kuoreton. Näistä kaikista muista mä siis puhastelin sen muovikuoren pois. Tää on kuoreton unilenkki, tää Snellman lihapitoisuus 77%. Ja tässä ei ole pätkääkään koneellisesti erotettua lihaa. Tässä on hyvin napakka suun tuntuma. Selkeästi tässä on jotain pureksittavaa. Ja maku eroaa noista muista kyllä, että tämä ei ole selkeästikään, ei ole samanlainen tuote kuin nämä muut. Ei ainesosiltaan, ei koostumukseltaan, eikä maultaan. Kyllä maistelun loppuvaiheessa voidaan todeta, että nämä on kaikki kyllä hyvin samanoloisia tuotteita. Varsinkin nämä edullisemmat, ainoa joka näistä poikkeaa selkeästi edukseen näistä muista on tämä Snellmanin kuoreton kunnon lenkki. Mutta hei, nyt mä lyön ne uuniin. Mä paistan niitä tuossa kiertoilmauunissa 180 asteessa 10-12 minuuttia, niin katsotaan miltä ne maistuu lämpiminen. Nämä uunimakkarat kävi siis nyt hikoilemassa tuolla uunilauteella sen 12 minuuttia, niin katsotaan miltä nämä maistuu lämpiminä. Ekana tämä kartanon herran lenkki. Mä en paistanut näitä lippuja. Mä otin kuvan ennen kuin mä laitoin uuniin. Ja poistin ja liputasin, mä tökkäsin ne takaisin, kun nää tuli sieltä uunista. Okei, kartanon herralenkki Little, lihapitoisuus 43%. Selvästi vetelämpi kuin kylmänä. Tietenkin tässä on 18,7 grammaa rasvaa per 100 grammaa, kun rasva on nyt lämmin. Niin. Se tuntuu tässä maussa ja koostumuksessa. K-menu uunimakkara löytyy tuolta. Ja tässähän oli siis se lihapitoisuus huikeat 5%. Ja sekin on broilerliha. Pehmeämpi, mutta ei läheskään niin rasvainen kuin toi kartanon herrarasvapitoisuus. Tässä on 13%. No joo. Maistuu vähän sukkelalta. En oikein tiedä, mikä tää maku on. Ehkä se on uunimakkara.
Patria kunnon uunilenkki. Ja tää on siis se, mihin on isketty kaikki, mitä teurastamasta löytyy. Lihapitoisuus 10%. Rasva tässä on 11%. Tai yllä onneisen makunenkin. Koostumus vetellä ja makuolta kaikki muu kuin makkara. Kotimaista uunilenkki. Lihapitoisuus 10%. Rasvapitoisuus 16%. Napakasuu tuntuu, vaikka tämä on lämmin ja rasva on 16%, niin tämä ei ole niin vetelää kuin noin pari muuta tuossa. Vähän niljakas. Joo. Hoho sininen. Tämä pitäisi siis olla uunimakkaroiden aatelija. Lihapitoisuus 43, rasvapitoisuus 18, mutta ei maistu lainkaan niin rasvaselle kuin toi Lidlin kartanon herralenkki. Ja koostumus on sellainen löllömäinen. Ja lopuksi vielä tää Snellman kunnon kuoreton uunimakkara. Lihapitoisuus 77, rasva 21, eli kaikkein eniten näistä. Todella hyvä suutuntuma, napakka, kiva pureksia. Vaikka tässä on korkein rasvapitoisuus näistä kaikista, niin tuo rasva ei maistu täällä läpi. Kaikista eniten lihan maku. Näitä uunimakkaroita kun katsoo, niin Snellman on ainoa, joka tekee ihan oikeaa kunnon uunimakkaraa. Tuossa on lihapitoisuus kuitenkin 77%, josta 70% on kotimaista porsaanlihaa ja 7% kotimaista naudanlihaa. Tosin tämä on näistä kaikkein kallein, mutta jos se tuote maksaa siellä kaupassa vain euron tai vähän päälle, niin siinä kohtaa pitäisi jo hälytyskellojen soida ja pitäisi niitä tuoteselosteita lukea tosi tarkkaan. Näiden kaikkien muiden tuoteselosteet on enemmän tai vähemmän surullista ja osittain ihan hirveätä luettavaa. Ja näihin tuotteisiin on sotkettu kaikki, mitä sieltä teurastamon lattialta on löytynyt. Tämä suomalainen makkarakulttuuri on tosi syvältä sieltä, mihin aurinko ei paista. HK Scan ja Atria tekee jengille teurasjätemössöä, jonka ne keittää makkaraksi. Ja sitten porukka syö niitä onnentipä silmät kulmassa. Ja kaikki on onnellisia. Mutta hei, kiitos, että olit mukana. Voit antaa palautetta
ja pysytään kuulolla. Heippa!